No niin, tässä tulee vähän editoituakin video välillä, kun noi live-videot tuppaa vähän häviämään. Mä oon tässä kotona keitelentiä 2-4B:ssä erinäisiä tarvikkeita kuljettamassa kottikärryllä. Ei oo pitkä matka. Pitkä matka ei oo. Pystyisköhän kuvaiskohan toi tuolla vielä toi. Tarkoitus olisi tosissaan kokeilla, lähteekö toi Citroeni käyntiin, ja jos se sitten lähtee, niin voisi laittaa vähän rengaspainetta sinne autoon. Ainakin toi oikeanpuolimmainen eturengas on pikkusen huokassa talven aikana. Se on tuolla tuulettumassa tuolla. Se on vaan niin kamala homeessa tuolta sisältä, että siellä ilman suojautumista kyllä viitsi istua sisällä. Muutenkin tässä on ihan kauhea homma näiden akkuja. Ja mulla on kaksi romuakkua. Tossa on yksi. Siitä saa piuhat suoraan tuohon toisen akun päälle. Tota on latailtu tuossa pari vuorokautta, mutta siltikin se automaattinen akkulaturi vielä ilmoitti, että se edelleenkin lataa sitä. Et en tiedä, missä kunnossa se on. Missähän täällä on se jousituksen öljysäiliö. Tämän pitäisi sitten nousta ilmaan kanssa tästä tontista. Eikö tää letku vaikuta semmoiselta, mikä ei kuulu tähän kuvaan? Se tulee vissiin tästä säiliöstä. Siinähän lukee hydraulique haute pression. Onko siellä öljyä? Ainakin se oli vähän ilman painetta. On siellä öljyä. Ei toi kuppi lähde tuosta. Pitääkö sekin olla ruuvimeisellä? Kyllä on taas noi ranskalaisinsinöörit suunnitelleet. Toi kuppi pitäisi lähteä pois tuosta, mutta se on niin jämähtänyt jollain ruuvimeisellä. Se pitää irrottaa. Nyt se meni roskakin. Nyt kun mä sitä näppini sotken tässä. Tuo ei saa nimittäin missään tapauksessa toi roska ei saa mennä tuonne hydrauliikkaputkistoon. Mun täytyy ottaa jotain paperia. Ei tästä muuten hyvä seuraa. Tarkistellaan vähän nestepintoja ja lähteekö se käyntiin. Tuolla on ainakin jotain nestettä, kun siellä on ilmakuplakin tuossa välissä. Joo, mä vielä jysäytän tähän sen kompressoria. Sillä pitää saada sähköäkin tää rengas. Kyllä näissä kaikissa renkaissa ilmaa on, mutta tuo on vähän, pikkusen vähän matalempi paineinen tuo. Sen täytyy kahdella kameralla kuvata, että näkee sitten nouseeko se ilmaa, mutta tää on niin homeinen tää auto täältä sisältä, että miksi toi kuljettajan puolinen penkki on vaan homeessa, miksei toi toinen puoli on niin homeessa ja ratti on ihan kauheassa kunnossa. Antaa sen tuulettua siinä ovet auki, kun mä vedetään. Käyn hakemassa ton kompressori ja viritän tuohon jatkojohdon, että saadaan renkaita täytettyä. Samalla voisi omankin auton vararenkaan täyttää. Mä oon käynyt jo renkaita täydentämässä ilmaa, mutta vararengas unohti silloin täyttää, niin sen voisi tehdä nyt tässä kotipihalla. Tässäkinhan on jossain vararengas. Tässä tuolla jossain takakontissa on, niin 4, 5, 6 rengasta täytettävänä tässä. Eipä paljon mitään. No niin, lähteekö tää kompressori käyntiin? Onko mulla sähköä? Voi ei. Mä joudun vielä joutuu käymään hakemaan avaimia, että pääsee tonne sulaketaululle. Ei tuu sähköä. Kaikki menehän tää pohjaan. Se ei ollut pohjassa. Joo, hyvä. Hyvä homma.
Eli se vararengashan on ihan entinä. Mistähän se suhisee? Tämähän on ihan reikänä. Onneksi mulla on vararengas kyllä. Tämähän on rikki tää vararengas. Tää vuotaa. Mistä se vuotaa? Ei, nyt se alkoi täyttymään. Mikäs tässä nyt oli tässä tää juttu? Nyt se alkoi täyttymään. Nyt siellä on painettu. Täällä ei ollut täällä vararenkaassa siis yhtään painetta. Ei yhtään. Musta tuntuu, että se jostain vuosi pois. Katsotaan nyt uudestaan toi kompressio. Fiatin vararenkaassa ei ollut yhtään painetta. Se olisi ollut melko hyödytön kapine, jos olisi tien päällä joutunut ja olisi ollut vararenkaalle tarvetta. Tämä on muutenkin ihan hölmösti laitettu tänne. Miksei siellä pistetä pientä letkunpätkää ja sitten se olisi täältä jostain kulmasta helposti täytettävissä. Tämä on näin hirveän... Mitä? Likaa mun Fiatissa on, katsokaa, ei ole yhtään ei ole ruostetta Fiatin pohjassa. Ja katsokaa, täällä on lastauskiinnikkeetkin, koukut, mihin saa jonkun liinan vedettyä sun tavaraa, mutta yhtään ei ole, katsokaa, ihan terve pohja tää Fiat, että hyvä. Tää on tosi hankalasti tää, se on ensinnäkin väärinpäin, jos ajattelee, että tota rengasta täyttää, ja sit sinne tulee tää työkalu, Fiatin insinööriä suunnittelemalla työkalusetti. Ja sitten se laitetaan tämmöisellä ruuvilla kiinni, missä on varmaan miljoona kertaa saa pyörittää sitä ympäri, jos sen ihan kiinni laittaa. Onko tämä nyt sen takia täällä, että jos onnettomuus tulee, niin tämä vararengas jotenkin voi täältä lentää jonkun päälle niskaa täältä. Kai ne on sitä jossain Fiatin insinöörit on jossain törmäystesteissä testannut ja nähnyt, että tähän tänne ruuvit kannattaa laittaa, mutta sitä mä en ymmärrä, miksei se pieni letkunpätkä voisi olla siellä, että voisi täyttää ton renkaan. Tässä on kyllä, jos on joku talvia, naksahtaa poikki nämä muovikiinnikkeet jossain 30 asteen pakkasessa, niin siinä voi tulla äitiin ikävä. Toi on spesiaalityökalu. Joo, siinäpä se olikin. Otetaan tavarat siinä vähän varaosaa renkaan. Nää mä en tiedä, miten nää toimii. Miten nää toimii talvella, tuskin ollenkaan. Täysin hyödyttömiä, mutta pidetään sitäkin mukana. Ja varoituskolmio, sekin on tuolla niin hankalassa paikkaa, mutta olkoon siellä renkaan alla. Hyvä, yksi työvaihe tehty. No niin, kokeillaan nyt tää itikan renkaat pitää laittaa tähän siellä. On 2,8 vajaa 3. Vanhat renkat ei tiedä ihan täyttää 3, jospa ne vaikka lojahtaa sitten alkaa ajelee. Siellä on rengakaassa painettu, sitten laittaa sitä takarengas. Siinä on ainakin helpossa kohtaa toi täyttöruuvi. Sitä aletaan seuraavaksi täyttelemään. Riittääkö mun sähköjohto?
kyllä se ainakin tähän yltää, mutta yltääkö sitten tuonne toiselle puolelle, kuinka hyvin? Se on kompuran painesäiliö ihan täynnä. Tämän pitäisi tosiaan nousta huomattavasti heti, kun tämä jysäyttää käyntiin. Mä kuvaan kahdella eli kameran tekniikalla. Täälläkin 1,5, että kyllä tuplasti saa laittaa tänne painetta. Nyt on vasta 2 baaria. Alkaa lähestyä 2,5. Huomattavan vajaita nämä renkaat. Toisella puolella varmaan ainakin eturengas on vielä vajaampi. Siirrytään sinne sitten seuraavaksi. Aurinko häikäisee ja niin paljon, ettei oikein enää kuvaako kamera. Tässä ei varmaankaan 1 baari. Ei se niin tyhjänä ollutkaan, kun mä kuvittelin. Näytti tyhjemmältä. Nyt toi mun sähköjatkojohto tulee vähän turhan kireellä. Sitten tietenkin sillä väli tulee, kun on roska-auto siihen ajamaan ees takaisin tuohon noin. Katsotaan, kuinka käy. Kyllä tää tänne yltää, mutta noin mun jatkojohdot tuolla, noin just pahimmassa mahdollisessa paikkaa. Eihän tässä nyt kauvaa mene. No niin, nyt olisi renkaiden täytty työvaihe sitten tehty. Voidaan alkaa tarkastelemaan Citroenin noita nesteitä, mitä ne näyttää. Katsotaan nyt noita nesteitä. Ehkä mun on paras laittaa. Hanskat ei tiedä. Tämmöiset suojahanskat, kertakäyttöhanskat. Ei tiedä, mitä salaisuuksia noihin nesteisiin liittyy, kun tää on semmoista uudempaa teknologiaa. Tiedän, vaikka nahka lähtee heti käsistä syöpymään, jos iholle joutuu alttiiksi. Tai sitten minä olen niin likainen serjatteen dyykkaaja, että minä saastutan noin Citroenin herkkääkin herkemät nesteet tuolla. Kaikki pumput jämättää sitten paikoilleen. Niin tänne mulla meni itse tänne roska. Saanko mä sen nyt tällä ruuvimeisselillä tätä ongittua tämän kupin? Ei voi olla totta. Miten tää on tällä tavalla? Miten tää voi olla näin? Eiks tää nyt lähde täältä nostamalla? Ryöpsähtää tietenkin jotain syövyttävää nestettä silmiin. Vai pyörittetäänkö tätä? Tämähän nyt on merkillinen. Ei voi olla totta. Mä en saa tätä kuppia täältä irti. Saanko mä jollain paperinpalalla noita sitten pois noita koivun
siemeniä, mitä tänne vähän meni. Nyt just yksi. Tää nyt on, eikä tää nyt tästä mitenkään lähde irti tää kuppi. Tossa on tommonen reikä, minä ymmärtäisin, että siihen pitää ruuvarilla laittaa ja kammeta se ulos tuolta, mutta ei. Tää murtuu tää muovi, en minä uskalla sitä vääntää. Tää nyt on taas kyllä, on se nyt kumma, että ei nestettä voi tarkistaa ilman ohjekirjaa lukemista. Se nyt saa olla sitten se neste siellä, kun ei sitä tuon paremmin pysty tarkistamaan. Tänne jää tästä, pitäisi olla jotain nukkaamatonta paperia. Hankala, kerta kaikkiaan hankala. Tuossa on sitten tuulilasin pesuneste. Katsotaan nyt sitäkin, onko siellä yleensä nestettä. Tai mistä tän tiedän? Mistä mä tiedän, mikä neste täällä on? Ainakin siellä jotain on. Tai jotain ohjaustehostimen nestettä. Ei muuten tommonen korkki olisi. Tommonen korkki se ei olisi. Sielläkin tämmönen kuppi. Muista tästä on erittäin hankala tarkistaa noita nestepintoja. Pitäisikö ne niinku tosta muovin läpi? Muovin läpi, kun ne pitäisi sitten nähdä nuo nestepinnat ja ei ole vanhoista muoveista mitään nää. Tuollakin on yksi. Tuolla ainakin öljyt katsotaan. Se nyt on jokaisen automiehen velvollisuus. Auto on pitkään seissyt, niin öljyt. Onko tää nyt moottoriöljy vai ohjaustehostimeöljy? Ota tästä nyt selvää. Kyllä se sen verran pitkä puikko on, että pitäisikö oikein maistaa. Kyllä sitten siellä on öljyä. Hyvä, että sitten ei ainakaan tässä säilytyksen aikana meidän tontille valunut. Siellä taitaa olla liikaakin öljyä. Mun mielestä se on ton ylärajamerkin yläpuolella, niin kuin kuvasta nähdään. Siellä on liikaakin öljyä, se ei taas ole hyvä asia sekään. Missäs nyt on se automaattilaatikon vaihteistoöljy? Se pitäisi olla jossain täällä se mittatikku, mutta en mä löydä. Pitääkö soittaa jonnekin Citroën huoltoon? Toi on mun mielestä moottoriöljy. Se pitäisi olla tää empänä sitten toi vaihteistoöljyn mittatikku. Automaattivaihteistoöljy, mutta en mä näe mitään. Mä en löydä mitään täältä. Onks mä sokeeksi tullut? Toi on varmaan jarru. Näistä tuossa. Sitä muuta kyllä löytyisi tuossa punton takahutlarissa. Täältä sentään tää korkki lähtee ihan ongelmitta nousemaan täältä. Miksei se noissa aikaisemmissa säiliössä? Tääkin on vähän semmonen, että miksi se sitten takertelee tuossa. Ei juman kautta, mikä auton on ranskalaiset suunnitelma, kun ei nää korkitkaan suostu. Kyllä se pinta tuossa tuli vastaan. Pinta tuli vastaan tuossa korkin alapinta. Mutta joka ikinen näistä säiliöistä on semmoinen, sen mallinen, että minä en pysty niitä niinku mitenkään järkevästi tarkistamaan. Enkä löydä vaihteistoöljyn mittatikkua, en löydä. Ei tuu silmää. Joo. Nyt mä oon tarkistanut nesteet sitten, mitä mä oon pystynyt. Sitten siirrytään tuohon käynnistyspuolen suunnitteluun. Joo, mulla on tässä ladattu akku. Tää ei oo kovin kummonen. Sitten tossa on toinen akku, mitkä mä laitan näillä kaapeleilla sitten tähän järjestelmään kiinni. Toi pysyy ihan painamalla tossa. Jos pysyy. On se ennen, muistaakseni pysynyt tässä. Tässä on tämmöset hassut pikakiinnitykset. Saako sen sinne väliin? Muistaakseni näitä tässä käytin viimeksi, kun tätä käynnistelin. No, mennään nyt sinne. Ai niin, mutta eihän sitä voi laittaa sitä, kun pitää ottaa poiskin ne sieltä noi liittimet. No. Kyllä se tossa se, no ei se. Se pitäisi kyllä saada hyvin sinne paikoilleen.
vaikka olen laitettua toi liiter. Mut sitten itseni suojautuakseni, mulla on tossa tommonen kertakäyttöinen, mä laitoin oikein tämmösen rönttäpaidan, ja tässä on tommonen kertakäyttöinen maalarin takki, ettei mun kalliit henkselit vaurioidu tai mene homeeseen. Tää on näin hyvin, kuulkaa, pakattu kahteen muoviin. Kahteen muoviin tänne pakattu. Olikos nää nyt housut vai paidat? Housu vai paitako täällä on? Tää on tämmönen koko haalarihan tää on. Mä en tiedä, sopiiko tää mulle. Siinä on vetoketjuja kaikki. Tonne ei meinaa mitään asiaa muuta. Tää kengät riisua. Onkohan tossa semmonen kuvakulma, että sit näkyy tää operaatio, kun ei nyt tuli valo päällä. Että kyllä mä niin kuin panostan tähän. Kalliita varusteita menee nyt tähän käynnistämiseen. Näinkään ne tuolla autoliikkeessäkin toimisivat. Mä en ole ollut työelämässä pitkään aikaan. Täytyy vaan kuvitella, kuinka ne siellä korjaavat näitä autoja käsittelee. Minä koitan tehdä sen kamalailla. Ainakin jonkun Pemarin jonkun romutusvideo on kattunut, kun se koko auto laitetaan semmoisen pupun sisään laitetaan. Toivottavasti tää sopii. Vielä yksi käsi. Tääkään ei oo mikään XXL. Kyllähän tää sopii. Menee päälle. Ei mitään hometta. Kattokaa, mä täysin sovin näihin työkletjuihinkin. Sit laittaa sisäkäyttöön paremmin sopivat tämmöset kumihanskat. Oli vinyylihanskoja, oli ne valkoiset. Nää on tämmöset kumihanskat. Nämä menee niin homeeseen, nämä kaikki heitettävä roski. Ja sitten yksi tärkeä varuste vielä. Tällainen hengityssuojain. Hengityssuojaa. Avataan tämä ovikin, että tuulettuu. Hengityssuojaa pitää laittaa päähän. Ettei itse altistu homeelle. Pitääköhän tähänkin vaihtaa toi suoratin sitten tämän käyttökerran jälkeen. Mä en jälkeen. Hyvä, se on siinä. Kattokaa mitä homeessa se on, tuo ratti varsinkin. Se on ihan hirveässä kunnossa. Mihinkäs mä laitoin auton avaimen ilman sitä avaimen. Olit se keskeytynyt toi, eli sinne laitoin, näin homeinen tää on, ratti on tuossa kunnossa. Laitoin sinne virta-avaimen, virtalukkoon, ja minä toivottavasti kamera ei keskeytynyt, mä itse kuositin itseni laittamalla itseni tämmöiseen koko vartalo peittävään asuun, ja on kumihanskat ja hengityssuojaimet, ettei henkselit mene turmioidu. Ja nyt sitten laitetaan tää akku. Mä vähän epäilen toi, kuinka toi pysyy täällä. Nyt olisi hyvä, jos olisi joku kaveri auttamassa. Se toi yksi akku ei varmaan riitä. Tähän mä sen saisin tuohon kunnolla laitettua. Yksi liitin voi vielä jotenkin pysyä paikoillaan, mutta ei varmaan kaksi liitintä. Nyt mä saan varmaan tällaisen survastua. No niin, nyt se pysyy tuolla alla. Alla ehkä paremmin. Ja sitten tää toinen samalla tavalla.
jos nyt siellä roskiskamallahan tässä mennään ihan. Varaa näihin hommiin uusia hakkuja hommalle. Nyt siinä hakkukengät paikoille. Yhtään en muuten kattonut, että kumpi. En muuten yhtään kattonut äsken noita kaapelit, kumpi on plussa. Nyt vasta tarkistin. Tää on ehdottomasti väärä. Se pitäisi tarkistaa. Kyllä mä vissiin tän negatiivisen johdon kanssa katoinkin. Laittaa täältä sitten tää toinen kamera kuvaamaan, minkälaista sauhua sieltä tulee ja nouseeko se perä. Nouseeko se perä sitten ilmaa, niin kuin sen kuulosi. Kun hydrauliikka alkaa tulemaan, niin se on se tärkeä asia. Laittaa se kuvaamaan. Nyt se kuvaa. Nyt sitten vaan se on siitä, että onko noissa virtaa noissa akuissa. Virtaa noissa akuissa, niin se nyt selviää sitten. Mutta ne uskaltaa näissä vaatteissa istua. Katsotaan. Pistää. Ai niin, toi onkin parkissa. Pitäisikö käsijarru? Käsijarru on mielestäni jotenkin, se ei lukitu toi käsijarru. Kyllähän se tossa asennossa, tässä ei pidä painaa mitään, kokeillaan. Ainakin jotain tuli näyttöön, lähteekö se käyntiin. Kato, sehän lähti ekalla. Ekalla lähti käyntiin. Tämä vaikuttaa hyvältä tää vehje. Toimiiko tässä valot? Nyt pitäisi olla valot päällä. Ekalla käynnistyksellä lähti käyntiin tää keksintö. Mä oon jo ihan homeessa. Tuleeko täältä mitään? Ja tääkin nousi. Tääkin nousi tää kori ilmaa. Eikä se savuta edes. Ei se savuta. Katsotaan, saaks mä noin toisen akun kaapelit irti. Eihän ovi mennyt lukkoon. Ei. Toimiiks nää valot? Toimii. Valo palaa. Molemmat valot palaa. Saanko mä tän akun täältä irti? Saan. Sehän käy aika hyvin. Ensimmäisellä startilla lähti käyntiin. Siirrytään sitä appusyrjää. Katsotaan sitä toiseltakin puolelta. Onko sieltä kanssa kori noussut ilmaa? Eli tossa on ton verran väliä ja täällä toisella puolella on se molemmilta puolilta noussut. Eli tällä vaan Baltheimoon, sit täällä pääsee 200 kilometriä tunnissa, on top speed vähän ylikin. Ajellaan sitä meidän tontin ympäri. Mikään hihna siellä ei pidä mitään epämääräistä ääntöjä. Kuulostaa ihan terveeltä tää kone. Harvinaisen hiljaisesti se käy. Joo, sitten seuraa. Koeajo seuraa seuraavaksi tästä ihan tää meidän oman tontin ympäri. Mä oon silloin vielä pihalla, mä en mene tonne kadulle. Nyt se käy tuon. Toimiiko täällä mikään ilmastointi?
tulee tuolta ilmaa. Mitään merkkivaloja siinä ei oikein näytä, kuinka kovalla se toimii, mutta ainakin lähtee vähän tuota hometta pois. Vielä joutuu kerran tätä
autoa siirtää. Mä unohdin sen Citican vararenkaan. Mä on semmoinen täydellisen huollon aina tarjoan näille vehkeille. Se ei tainnut mene kiinni. Nyt se meni kiinni. Äkkiä sitä ilmaa muuten tänne tukehtuu. Ja niin tuolla on toi näyttö. Tuolla, niin kun siinä palaa 4 ropellia, niin silloin toi ilmastointi, ilmanvaihto on täysillä. Noin, siitä näkee se ilmanvaihto. Taas vielä kerran tonne. Siirsin tuota kompressoria vähän eri paikkaan. Tarkistetaan se vararengas, kuinkahan se piilotettu tässä Citroenissa on se vararengas tuohon takakonttiin siihen. Sitten koitetaan löytää, mistä aukeaa toi takakontti. Onko täällä mitään nappulaa? Avaimella, kunhan se pitää avata sitten tuo takakontti. Tuossa on joku penkilämmiti. Hyvin se lähtee tuolla yhdelläkin. Tuossa on huudiavaus. Ai lähteekö se vaan ihan tästä vaan avaamalla? Nehän se lähtee. Missä se täällä se? Oi oi, kun täällä on tavaraa. Voi luoja. Tästä mä en pidä yhtään, että näin paljon tavaraa on täällä mun riasana. Mistä mä, onks se täällä alla edessä? Onks se täällä alla edessä vararengas? Täytyy kaivaa. Kerta leikkii, se kuka leikkii ryhtyy, niin se leikin kestäkö. Onks täällä, näkeeks täältä alta, että se olisi. On siinä semmonen möykkaisi nyt se. Tää nousee ja laskee. Mistähän tää johtuu? Mä pistin käden tohon ja tää nousi ja laski. Kuuluuko se näihin Citroenin ominaisuuksiin? Mä rupean kaivaa sitä vararengasta tuolta jostain syvältä. Nyt se löytyi se Citroenin vararengas. Mä en tiedä kuuluuko tää tehdä tällä tavalla, mutta tässä kun mä pengoin tuota tavaramäärää tuota tavaratilasta, niin tää jousitus nousee ja laskee täällä takapäässä. Se käy jonkun 5 sekuntia pohjassa ja nousee sitten ylös. Ei se kauaa siellä oo. Mä en tiedä, onko tässä joku automaatiikka, että näet sä, nyt se meni alas, kun mä laitoin polven tähän. Tunteeks sä tän mun jalan painon tässä? Ilmeisesti joo, se, että mä oon itse aiheuttanut sen, että se laskeutuu, kun mä painan tätä, ja sitten hydrauliikka nostaa se hetken kuluttua automaattisesti ylös, eli jotain älyä siinä on. Mutta vararengas löytyi sieltä ja noin kauhean määrä tavaraa ja noin paljon roskia oli siellä tavaratilassa. Laittaa sitä paineet Niin, lupasin paineet laittaa kohdilleen. Missään kohtaa tuo nauhoitus taas sammutossa? Selittäessä.